joka nostaa pallon korkeuksiin. Douglas Kae hiukan onnekkaasti pallo pomppii siihen Huhtalalle. Huhtala Anjamele. Anjamele lähtee vauhtiin. Neljänne tulee puolustamaan. Anjamele menee kuitenkin ohi. Lähtee siitä loukumaan. Vihainen Kuti, mutta nousee kuitenkin maalin yli. Europeus, näin liikutellaan Jipon pakkaa. Ja laidasta löytyy tilaa Anjamele. Anjamele tanssahtelee, pelaa siihen keskustaan. Huhtala saa jalkansa vapaaksi, mutta laukaus kuitenkin maalin ohi. Mikä vääryys olisi ollut, jos siitä vapari olisi Jipolle tullut. Sellaista ei kuitenkaan tuomaristo tässä kohtaa vihellä. Sitten mennään toiseen päähän ja lähellä on. Lähellä on, ettei pallo pompi jopa omista sisään. Vai oliko siinä 27. peliminuutti on käynnissä, kun Tainion vapari lähtee. Se tulee matalana siihen etutolpan tuntumaan. Ja Anjamele saa pallo purettua. Huhtalaa tulee vauhdilla ja pääseekin tästä ja puolittaa läpi Huhtalaa, mutta niukasti ohi. Lähellä on, ettei Roni Huhtala pääse rokottamaan siinä vanhaa seuraansa vastaan. Tuonne ylempään loppusarjaa ja mestaruustaistoon. Nyt keskitytään kuitenkin tähän, kun Ineilien on pääsemässä jo läpi. Ineilien saa jalan vapaaksi ja laukoo, mutta laukoo ohi. Se tulee kuitenkin suoraan Tainion päähän. Liikonen pitää pallon kentällä. Anjamele. Siellä olisi nyt paljon miehiä boksissa ja Anjamelen keskitys lähteekin. Taustalta löytyy Jama. Jama laukoo, mutta Kaikkonen torjuu. Nyt jo todella pitkään pelattu lisää aikaa tähän ensimmäiselle jaksolle. Sieltä lähtee Liikosen pallo ja se tulee siihen Kaen päähän ja käykö pallo jopa tolpassa. Loistava Kaikkosen torjunta kuitenkin tähän ensimmäisen jakson viimeisille sekunneille. Anjamele heittää. Liikonen tulee vastaan. Liikonen saakin pallon. Pääseekö siitä vielä kääntymään? Liikonen kääntyy ja mies revitään kumoon. Ja nyt tulee sitten vapaa potku aivan siitä 16 rajoilta. Näin vapari tulee siihen etutolpalle. Antoi Pasi Forsman sitten Tiihosen nostomaalille, mutta sieltä ei kuitenkaan omia löydy. Sitten lähtee Tykkyläisen heitto. Kahelin tulee vastaan. Tykkyläinen keskittää maalille ja Koskella on siinä hankaluuksia. Sitten pallo pyörii lähes tulkoon jo siellä maaliviivalla, mutta lopulta Koski onnistuu tuon pallon nappaamaan käsiinsä. Kiire tulee Ropsilla, jossa meinaa pisteitä sieltä napata. Nyt tulee puolestaan Joona Hiltunen. Hiltunen hakee laukausta. Sitten taustalta Tykkyläinen pallopomppi ja on pomppia vielä maaliin. Kimpoilee sieltä Knistan puolustuksesta ja erikoistilanne saadaan pelattua, mutta sieltä lähtee lopulta Hiltusen pallo ja se tulee hyvin siihen etutolpa tuntumaan, mutta se ei itse tässä onnistu maalin teossa. Viimeinen kymppi on jo käynnissä ja olisiko tässä paikka, kun Huhtala pelaa maalin eteen, mutta Knistan pääsee kuitenkin sitten palloon ja nyt on mahdollisuus mennä toiseen päähän. Huhtala odottelee omia mukaan, pelaa siihen takaviistoon, siinä on vetopaikka, pallo pomppii siihen Toloselle. Tolonen on boksin sisällä, hakee jalkaa vapaaksi, pelaa taustalle, sieltä löytyy Kovalainen keskittää, Kae puskee ja sitten taustalta tulee Järvinen! Ja Knistan johtaa 1-0! Topi Järvinen maalin tekijänä ja Knistan on tällä tilanteella, tällä tuloksella menossa vielä ylempään loppusarjaan. Uskomatonta draamaa nähdään Oulun kylässä. Uskomatonta draamaa tarjoilee ykkönen jälleen kerran. Topi Järvinen maalin tekijänä ja Knistan johtaa 88. peliminuutti.
Mutta kun katsotaan tuota live-sarjataulukkoa, niin tällä tuloksella Knistan on menossa sinne ylempään loppusarjaan, mutta sitten on pallo Leijalla maaliin. Nyt jo 6,5 minuuttia pelattu. Liina Lehtovaara ottaa pillin suuhunsa ja peli päättyy. Knista voittaa 1-0 ja menee ylempään loppusarjaan huikeiden vaiheiden jälkeen. Ja jos Ricardo Duarte sanoi, että ei halua tietää muiden otteluiden tuloksia, niin kyllä siellä on jotain tiedetty, koska sen verran isot juhlat siellä saman tien käynnistyvät. 1-0 Knista voittaa, ottaa 3 pistettä, nousee KPV:n ohi.